Ei oikeesti. Vittu mitä. Vois ottaa myös Älä nyt käy kompuroimaan. Ja vaikka ostamisen. Ai vittu. Oliko nauhoitus päällä? Oli. Kamera pysy sentään tälleen. Onks nauhoitus päällä? No. Kuva nyt On. Hyvä. Ai saatana. Sattuuko se oikeesti? Ei. Ei se vetänyt kun tuolta ylhäällä. Bro, vittu. Käsi oli ylhäällä vittu missä kamera on vittu. Just sanoin sulle, et varo sitä kameraa, niin saman tien turvaa. Mä varoin sitä kameraa vittu, mulla on käsi. Kamera, mutta ettei jalka mennyt poikki. On siihen vakuutus, saatana. Vanha vitu. Eihän se mitään, jos Älä nyt jalka kuvaa. menee poikki, mut jos kamerassa sattuu mitään. Saatana. Onneksi tuli kameralle. Toi on just nyt paras. Reikä perseessä. Eikä kun siellä on Adidaksen merkki. Miten mä mukaan tosta menin vittu ihan nurin saatana? Vittu mä en oikein ymmärrä. Täytyy vähän kääntää vittu mun näyttöä suoraan. Linssit vinossa. Häh? Ei tossa nyt on niin linssi syyttää hiekkaa vittu. Se oli vittu paras. Huhhuh.